Tässä videossa näytämme, kuinka voit vaihtaa sliderissa olevia kuvia. Aluksi menemme admin-alueelle ja valitsemme kohdan sivut. Sitten muokkaamme sivua ja etsimme sliderikohdan. Tässä näemme aiemmin valitut kuvat ja voimme lisätä uusia kuvia halutessamme. Valitsemme nyt muutaman uuden kuvan ja lataamme ne palvelimelle. Uusia kuvia ladattaessa ne automaattisesti lisääntyvät slideriin, mutta voimme halutessamme poistaa niitä ja voimme myös poistaa vanhoja kuvia. Kun olemme saaneet kuvat valittua, mitkä haluamme slideriin, voimme päivittää ja katsoa uudet kuvat sliderissa.